viimein senään tuossa modifiailuluokassa. Varmastikin ollaan sijoitusta nostaa. Tuosta lippu on pikkuhiljaa ajanut tyrkyllänsä siihen. Ja näin punainen lippu nousee, sieltä mentiin niin sanotusti radalta ulos, joten ajateltaan niin kuin reitti siinä. Mutta tuli sieltä nyt pistettä sentään jonkin verran. Ei nollille ja laitteet tuntuu toimivan, joten ei tarvitse ainakaan. No en tiedä, kyllä Hatte tuonne suoraan varikolle näyttää suunnistavaa.